komiin. Mutta niin tervetuloa katsomaan mitä tallipäällikön Aamikeille kuuluu. Tätäkin pitää jonkun joskus edistää. Puolen vuoden jälkeen niin uusi akku paikalle. Koitetaan lähtekö käymään. Ajetaan operoitavaksi tuonne. Mä veikkaan, että joku on ottanut katit pois, mutta ei oo hitsannut niitä vielä umpeen. No mikä sieltä kuuluu? No. Jätkättää aurinko. Ihan niin kuin se olisi riipputuolissa ollut tuolla. No sen siitä saa kun jättää talaveksi tommoseen riiheen auton, niin katsotaan kuinka paljon sähköhöysteistä pelaa ennen kuin pääsee rataan. Penkin lämmittimet ei varmaan tuu. Tuu nyt sieltä. Jarkko. Piuts. Very Keap Sparko Rev. Very good for our budget. Ja samaa suomeksi. Niin että hyvää penkki. Vähän tuntui liian pieneltä, vaikka tuo oli tehty jollekin pikkuihmiselle niin kuin minä, mutta tuntui se silti aika pieneltä. Parempi tuo osku, vaikka ei ole 70 kalliimpi. Tässä oli kato komandi iso, niin jolloin lämmönsäätöpaneeli on täällä alhaalla, niin tänne pikku silpomissuorite ja sit vaan saimme nämä säätimet tänne ylös, joka jättää sitten tämän tilan tyhjäksi, eli kun käsijarru tulee sylinteri eteenpäin tänne, niin on sitten enemmän tilaa tästä. Sain raivattua noin kaikki ylimääräiset pois. Katsotaan miten ne istuu kohta. Mitäs tykkäät? Eikö ookin OEM-henkinen? Oh. Eli tämmöisen tein tähän. Tuohon pitää porata reikä tuolle. Siihen tulee vähän niinku keskikonsoli. Sitten johon tulee käsijarruja. Vai keppi. Turskautetaan se tohon nyt ensin, mutta vähän ennen kuin turskautetaan, niin kurkataan mitä tässä on niinku tiellä raivattavaa pois. Toisella puolella samanlaista. Sivaarilla poikki vaan kaikki. Sitä nyt pitää vähän hieroa vielä videon ulkopuolella paremmaksi, mutta näkee idean, eli tellinkin johon kiinnittyy käsijarru. Eli loppujen lopuksi päädyin ostamaan NP-partsilta tämmösen reversemallisen. Siihen tilasin Wilwoodin sylinteriä. Säiliön suoraan tähän, koska se ei tässä varmaan ole niin justiin tässä höntsäpelissä. Ja säiliö menee sinne sitten joskus jotenkin noin piiloon. Ja vaihdekeppiin saamme tuohon. Niille pitää nyt katsoa reijät, niin saa sitten porata reijät ja puhaltaa ja maalata tämän. Ja koko talven odotuksen jälkeen viimein tuli myös uudet linssit. Voitais asennella nämä tässä jaksossa Valostoren lamppujen kanssa tuonne keulalle. Eli tämmöisen piirsin tähän ja sitten nää nyt varmasti täältä pitää sorvata ja noita muoveja pitää sorvata. Mut ideana tässä asiassa niin kun tämänmoinen, eli koska niitä mittareitahan ei kerkeä mistään katsomaan. Tää nyt ei lähde tähän kierteelle, sen idean näkee kuitenkin tosta, niin tässä ne on hyvin näkyvillä. Joku fiksummathan laittaisi jonkun näytön siihen, mutta mä oon sen verran mekaanisia miehiä vielä, että saa olla noin.
Joo, siitä saat ottaa lähikuvaa sitten, jos tahdot. Hyiks! Täällä meillä on tämmönen järkyttävän näköinen riihilattu, same ja kellastunut umpio. Otamme sen pois. Eli oikeaoppisesti sehän lähtee niinku näin. Aika helpoksi tehnyt mersutu. Sitten nää kato paljon kevyemmät ja paljon styleemmät niin tyylillä X tuo kiinni tuohon ja sitten. Eli Valostoreilta, muistakaa, elikkäs Valostoreilta saa tämmöisiä aivan järkyttävän tyylikkäitä projektoriumpioita, koska näitä seeläisiä on saanut niillä projektorivaloilla. Mutta kun nekin on painavat, niin nämä on kevyemmät. Ja katsokaa, ai että on hyvän näköinen. Mä halusin tämmösen, koska mä haluan tarkkarajaisen valon, että näyttää modernilta ja styleeltä ja tuota. Täällä on jotain kiinnikkeitä. Otas pikku kiinnikerauta, muovi. Tuikataan tuolta. Tänhän voi asentaa sitten niinku tieks ihan sivukiinnityksenä roikkumaan tai mä laitan täältä alhaalta. Niinkö näin. Sitten filts. Pitää tehdä tuohon semmonen vähän suunnitteli semmoista rautaputken pätkää, että sillä tuo tuohon. Ja sitten kun tälläämme tämän tähän, niin tämä jää näkyviin täältä todella tyylikkästi. Siitä tulee aivan abee-some. Ja juu, jatketaan sitten tekemään niitä suunnitelmia todeksi. Nyt tänään teemme, no voitais tehdä nuo, mutta tuo hitsi on tuolla takana, niin mä teen eka Intake-kitin ja sitten sen jälkeen nuo valot. Niin Cold Air Intake-kitti, koska tämä on hirvittävän ahas, en mä muuten jaksa, mutta kun tämä ahistaa tää vakiosysteemi, niin tehdään tähän nyt virtaavampi. Sitten tutustutaan, että miten nämä lähtee irti. Nehän lähtee jo heti. Tarvinnut edes kovin väkivaltaisesti. Mitä ihmettä, nää lähti niinku tämmösenä matona. Mä ajattelin, että nää 500 miljoonalla pultilla kiinni, mutta tämähän on nopeaa toimintaa. Sitten tämä toisio-ilmapumppu pitää kans nakata tästä järveen, koska se tulee tuon ilman oton tielle. Filtteri tuonne sille, että se näkyy täältä ajovalon linssistä kanssa. Siihen tarvitsee jo vähän työkaluja. Tää tulisi tästä näin, mutta ei tätä voi kokeilla tonne, kun tää menee likaisiksi. Tuonne. Tuosta rälläköidään tilaa tuolle Viltronille. Tää käydään rälläköimässä vähän tallin takana, ettei äiti herra. Palanen lens. Rautasahaa on havaittu minun toimesta hyväksi silikoonin katkaisuun. Tekee hyvän jäljen, mutta rautasahaa kun etiin, niin löytyy tuolta tämmönen itsetunnon nostatuskyltti, minkä ammattikoulu aikana CNC:llä Jyri. Taas tosi tärkeä. Mulla oli se sitiikkakin silloin äsken.
sinisessä autossa ei oikein erotu musta, mutta päivän valossa näkyy aika hyvin. Mutta käypä Valostoreen lisäksi niin Virtasen kaupasta ostaa jotakin niin meidän linkin kautta. Et saa alennusta, mutta me saadaan proviikat. Eli aika reilu peli. Kommenttikentästä löytyy. Sitten alamme asentamaan. Ei asenneta vielä sähköä, asennetaan ensin toisen puolen valaisin. Äärettömän kevyet alumiinilattaraudat, jotka ovat myös äärettömän rumaat, mutta ei nyt ollut tähän mitään hienompaa materiaalia eikä aikaa tehdä hienommin, niin saa nyt olla noin. Ajaa ainakin asiansa joka tapauksessa. Tää paranee sitten joskus. Siihen. Samanlainen billetti kiinni tehdä tonne toiselle puolelle. Tulin käymään pari päivää täällä ja hirvittävän nopealla syklillä äkkiä vaan semmosia tarvittavia muutoksia. Ilmanoton parannus. Täällä on rehellinen ryssä, mutta se jäi ahdistamaan. Pitäisi olla sujuvampia mutkia, mutta aikaa on niin vähän, että ei voi mitään. Sitten no katsotaan sisustaa kohta, mutta kuvaappa tonne. Täällä meillä on siis tämmönen vakio-umpio, mitä siis eihän nyt tätä niinku uutena ei ole laitettu tämmöstä roskiskamaa. Niin siellä on nyt Valostorilta Pureluksin sumuvalot ja uudet kirkkaat linssit. Tykkään erittäin paljon. Voit nyt verrata vielä, että kumpi. No toki tämähän näyttää varmasti jonkun toisen mielestä paljon paremmalta kuin tuo, mutta todella hieno, todella kevyt ja ei ole vielä mitenkään kiinni. Valot on helppo asentaa, siellä tuli muuta kuin Plug and Play johtosarjan mukana ja aivan viimeisen päälle. Mitäs muuta tehtiin? Niin joo, tonne mä liimasin tämmöset hienot tarrat. Ei jää epäselväksi. Ja sitten käydään tuolla interiöörin puolella. Täällä on muuten meillä Masterluxi sitten magneeteilla tuolla. Valassut koko remontin. Olen siihenkin erittäin tyytyväinen. Joo, lisää tämän viikon puuhailuja, viikon lopun puuhasteluja, niin penkki on ihan vaan kaiutin kotelon päällä että sain tämän geometrian tästä, että sain piirrettyä kepeille paikat. Tämä on tämmönen väliaikais testikeppi, mutta saan parattaa niille reijät ja sitten hiekkapuhallan tuon ja maalaille ja teen tähän asiallisemman kotelon tuolle automaatin shifterille. Täältä tosiaan radion kevensin pois, tänne pitää kun alakiinnikkeet tehdä. Johtosarjojen kanssa päässyt vähän sinuiksi ja teki sanoa mieli nyppiä kaikki vekee. Ärsyttää tuommoiset johot, mistä ei tiedä mikä niiden funktio on, mutta jos mä en niitä ala siitä mitenkään isommin ottaen pois, niin sitten pitää sukittaa ne jotenkin asiallisesti tuonne. Ja mitäs muuta? Ei kai. Joku on käynyt täällä kotitallissa Varkaissa, niin minun hieno uusi sininen öljykuuleri ja AN-letkut ja liittimet ja kaikki kössitty. No niin, tuliinpa vielä viikon päästä pyörähtämään äkkiä tässä, kun ei ollut näköjään jaksoa vielä tehty.
hiekkapuhalsin ja maalasin tämän. Ja tein tähän meinasin eka tehdä vetaarin suojakumista vaan pussukan automaatin kepille, mutta polttelin sitten laserilla tämmöset vaneerit 2 kappaletta ja niitten väliin ompelin tämmösen pussin. Ja on sit vähän asiallisempi. Pulttasin käysän kiinni. Vaihekeppiä en kerennyt vielä tekemään, niin se pitää asentaa myöhemmin. Elää kuvaa noita hitsisauneja. Hyvin rälläköitä. Ja nyt sen voisi mennä tuonne muljauttamaan paikalle. Rälläköin tämmöiset. Ei kannata rälläköjä näitä, kannattaa sitä valaamina, kun ei ne maksa kuin 70, niin se tulee ne poikkipalkit ja holkit ja kaikki materiaalit maksaa jo sen verran. Eli nämä on nyt niinku FIA-säännösten mukaan tehyt, hyväksytyt. Aamikilla tuskin kilpaillaan, mutta kannattaa se nyt olla vara-auto. Tehdä sille, että sitä voi käyttää vaikka vara-autona. Eli tämä ohjeessa oli 2 infoa, että pitikö tämä korivahvikelappu olla 3 vai 2 millistä. Mutta tein sen varulta 3 millisestä. Korkeus minimissään 60. Tai pitkittäissivu minimissään 60. Tein vähän reilut, onko nää 65 kertaa 12,5. Ja näissä oli, mitkä tulee niihin penkin välitankoihin, niin 40. Oliko se 44 senttiä? Tää on nyt niinku 42 milliä kertaa 10,5 senttiä, 105 senttiä, niin 105 milliä, niin on ainakin varmasti lainmukaiset. Tässä on nyt ekaan penkkiin, kun ei oo varmaan varaa ikinä ostaa toista, niin käyväs yrittää asentaa. Mä en muista, että kenen videolla se oli joku, kuka tänä kautena tälle kaudelle rakensi uuden auton, niin se kattolattialla turvakaari, eikö näitä penkin rautavärkkejä, että tuossa on tommoset ja sit se vaan niin napsautti näin, niin ne tuli tähän, niin koitetaan mekin samaa. Ei tullut vielä. Koitetaan uudestaan. Joo. Sitten tohon tulee se, kun ne on jo siinä paikalla. Sitten mä voin sanoa, että hovaatteetkin vaihtuu. Aivan kaamea homma, 2 tuommoista porkkanaa sorvata tuohon, niin ei uskoisi. Miten tympiä homma. Vielä pitää ne holokit tuohon. Kaikkihan tekee ton kanttisesta, mutta mulla ei ollut pyöreetä kriteereihin sopivaa kylläkin. Niin tein siitä. Noin, kuka tietää mihin käyttö. 6 millilista. Siihen hakata väkivallalla pyörittää ruivenkin torksi. Tuossa oli joskus jatkovarttakin. OM601 syöteruuakseen saa takaisin auki. Näitä on tehty moni. Löytyi vaan tuolta varastosta, niin oli hauska throwback muistoissa taakse. Oisko tää jakso tässä ja thank you ja vartoilkaa tuota AMG GS Drift Car Part 2, niin se saattaa tulla kans joskus tai sitten se ei tuu ikinä. Nämähän menee aina projektina myyntiin. Katsotaan.